Jumalan rauhaa kaikille minunkin puolesta ja todella mahtavaa on saanut olla täällä tänään yhdessä koolla Jeesuksen nimessä ja täytyy sanoa, että tuo mitä Marjatta äsken puhui, niin kyllä niin oli väkevä Pyhän Hengen voima ja voitelu ja niin täyttä asiaa, että mä olen niin lentoon lähdössä tästä, että ajattelin, että tuo puhe olisi pitänyt kyllä nettiin saada nauhalle ja kaikkien kuuluville. Sillä todellakin me eletään siinä ajassa, että nyt totuuden äänitorvia tarvitaan suhteessa Israeliin ja Jumalan sanaa. Ja jos vaikka kuinka lempeästi ja hellästi ja ystävällisesti puhuisimme totuutta Israelista, niin jos maltamme totuuden kertoa, niin valtavaa vihaa saamme niskaan. Siis sillä ei ole mitään merkitystä, kuinka kauniisti ja ystävällisesti puhumme ja näin, ei mitään väliä. Hirvittävää pilkkaviestiä tulee niin paljon, että siis ihan hirvittäviä viestejä. Mutta me saamme nostaa päämme, sillä meidän vapautuksen hetki on lähellä. Ja se hetki, kun Jeesus tulee takaisin, on varmasti erittäin lähellä. Ja ai että sinä päivänä me saamme nousta kuolleista. Jos kerkiämme kuolla sitä ennen, niin kun pasuunaan puhalletaan, niin saamme nousta Herraa vastaan. Ja jos käy niin hyvin, että olemme vielä elossa siinä hetkessä, kun Herra tänne tulee, niin me saamme muuttua silmänräpäyksessä. Saamme ylösnousemusruumiin ja olla ikuisesti Herran kanssa. Tämä tilaisuus on aika mielenkiintoinen, nimittäin jo ennen kuin mä tiesin edes tästä Verstas-seurasta, joka nyt täällä kotikokouksena oli tällä kertaa talon sisällä, niin ennen kuin edes tiesin tästä, niin Jumala puhui jo mulle, mistä mun pitää täällä puhua. Jumala puhui mulle elokuun alkupuolella jo tämän aiheen ja nämä saarnan niin kuin pääkohdat, vaikka tänään sitten tämän niin kuin varsinaisesti loppuun valmistin työhuoneessa tämän saarnan. Mutta mä oon odottanut jo noin 2 kuukautta, en ihan, mutta melkein, että pääsis puhumaan tämän mitä Jumala on mun sydämelle laskenut. Ensimmäinen korintolaiskirje luku 15 ja täältä katsotaan jakeesta 12 jakeeseen 28 ja sitten hypätään vähän eteenpäin ja katsotaan jakeesta 35 jakeeseen 58. Näissä jakeissa meille Paavali kertoo ylösnousemuksesta. Niin Jeesuksen ylösnousemuksesta kuin myös tulevasta lopun aikana tapahtuvasta ylösnousemuksesta, vanhurskaiden ylösnousemuksesta, jossa me saamme olla Herran armosta sitten mukana. Ja kun mä oon miettinyt näitä jakeita, mulla on melkein 2 kuukautta ollut tällainen yksi vertauskuva mun silmien edessä. Vertauskuva Perhosesta ja Perhosen elämän vaiheista. Niin kuin me tiedetään, Perhonen on ensi toukka. Toukka, joka kulkee kasvien lehdillä ja napostelee sieltä niitä salaatteja meidän puutarhasta ja muita kasveja. Perhosen toukka, joka syö ja voimistuu, valmistautuu tulevaa varten. Ja sitten kun tuo Perhosen toukka on syönyt riittävästi, kun hänen aikansa täyttyy, hän rakentaa itsellensä kotelon ja menee kotelon sisään. Ja silloin kukaan ei näe, mitä siellä kotelon sisällä on. Mutta edelleen se Perhosen toukka on hengissä ja se muuttuu kuitenkin erilaiseen muotoon. Mutta eräänä päivänä tuo Perhonen tulee pois sieltä kotelosta. Sieltä tulee kaunis, upea, ihana perhonen, joka lentää vapaasti. Ja meidän ihmisen ruumis on vähän samanlainen kuin perhonen. Tällä hetkellä, kun me ollaan täällä maan päällä tässä meidän sielullisessa maallisessa ruumiissamme, niin se on vähän niin kuin se Perhosen toukka. Me syödään nyt Jumalan sanaa, me syödään niitä lehtiä niin kuin Perhosen toukka syö. Me valmistaudutaan siihen tulevaan iankaikkiseen elämään. Ja sitten kun me kuollaan, meidät laitetaan sinne koteloon, meidät laitetaan arkkuun ja haudataan tuonne maan multiin. Ja ihmisen silmät ei näe, mutta me olemme edelleen elossa. Meidän henkemme menee sinne paratiisiin Jeesuksen luokse ja pyhien henkien luokse. Ja sitten, kun se ihana lopunen hetki tulee, että pasuunaan puhalletaan, niin sillä hetkellä me saamme nousta Herraa vastaan. Saamme ylösnousemusruumiin. Me olemme ikään kuin ne kauniit, upeat, värikkäät perhoset, jotka saa vihdoinkin olla vapaita, lentää vapaasti. Enää ei ole syntiä, ei sairautta, ei kuolemaa, vaan me saadaan olla iankaikkisessa ylösnousemusruumiissa, jota luonnonlait ei enää rajoita.
samankaltaisessa ruumiissa, minkä Jeesus sai, kun hän nousi kuolleista 3. päivänä. Jeesuksen kuolleista ylösnouseminen antaa meille varman toivon siitä, että myös me tulemme eräänä päivänä nousemaan kuolleista ja saamme elää ikuisesti Jumalan yhteydessä. Käydään nyt lukemaan tuolta jakeesta 12. Paavalin ensimmäinen kirje korintolaisille, luku 15 ja jae 12. Lähdetään sieltä liikkeelle ja mennään tuonne jakeeseen 19 asti. Mutta jos Kristuksesta julistetaan, että hänet on herätetty kuolleista, kuinka jotkut teistä sanovat, ettei kuolleiden ylösnousemusta ole? Jos ei ole kuolleiden ylösnousemusta, ei Kristustakaan ole herätetty kuolleista. Mutta jos Kristusta ei ole herätetty, silloin meidän julistuksemme on turhaa. Turhaa myös teidän uskonne. Silloin meidät myös havaitaan vääriksi Jumalan todistajiksi. Olemmehan todistaneet Jumalasta, että hän herätti Kristuksen, jota hän ei olisikaan herättänyt, jos kerran kuolleita ei herätetä. Jos kerran kuolleita ei herätetä, ei Kristustakaan ole herätetty. Mutta jos Kristusta ei ole herätetty, teidän uskonne on turha ja te olette vielä synneissänne. Silloin myös Kristuksessa nukkuneet ovat kadotettuja. Jos olemme panneet toivomme Kristukseen vain tämän elämän ajaksi, olemme kaikista ihmisistä surkuteltavimpia. Paavali kirjoitti tämän kirjeen ollessaan Efesossa. Paavalihan oli 3. lähetysmatkallaan 3 vuoden ajan Efesossa, siellä seurakunnan työssä mukana, ja hän kirjoitti silloin ensimmäisen kirjeen korinttilaisille. Ja Korintti taas on Kreikassa, ja korinttilaiset ihmiset oli kreikkalaiseen filosofiaan erittäin hyvin perehtyneitä ja innoissaan kreikkalaisista filosofeista. Ja kreikkalaiseen filosofiaahan kuului vahvasti tämä ajatus, että ruumis on huono asia ja ei niin tärkeä asia. Tärkeämpää on se, mikä on näkymätöntä ihmisen sisällä, eli iankaikkinen sielu tai henki, se on se, mikä kreikkalaisten mielestä oli tärkeää. Ja niinpä he ajattelivat, että tämä ruumis on vaan sielun vankila. He ajattelivat, että ei sillä ruumiilla, mitä me ruumiilla tehdään, niin sillä ei ole niin paljon merkitystä, vaan sillä, mitä meidän pään sisällä on, mitä meidän ikuisessa sielussa ja hengessä on, sillä on merkitystä. Ja niinpä nämä Korintin kristitytkin, osa heistä ei ollut vielä sisäistänyt sitä, että Jeesus tulee herättämään myös ihmiset kuolleista. Osa Korintin kristityistä, niin kuin Paavali täällä sanoo, ei ymmärtänyt, että Jeesus tulee herättämään meidät ruumiillisesti kuolleista. Että Jumalan tahto on iankaikkinen elämä, joka on ruumiillista, fyysistä, ei pelkästään jotain sielussa tai hengessä jossain pilven päällä harppua soitelle. Saa sitä harppua soittaa kyllä siellä uudessa Jerusalemissa ja uudessa taivaassa ja uudessa maassa, mutta se ei ole mikään sellainen läpinäkyvä harppu, joku pilvestä tehty, vaan se on fyysinen harppu, kunnon puuta ja kunnon kielet ja kaikki siinä, niin että voi koskea ja tuntea sen. Me tullaan elämään iankaikkisesti todellista fyysistä elämää ylösnousemusruumiissa. Paavali sanoikin näille Korintin kristityille, että jos kerta he väittävät, että Jeesusta ei ole nostettu kuolleista, niin silloin tämä koko meidän usko on turhaa ja me ollaan valehtelijoita ja me ollaan surkuteltavimpia, toivottomampia kaikista ihmisistä. Jos kerran ei ole iankaikkista elämää, jos ei ole ruumiiden ylösnousemusta lopun ajoissa, niin me ollaan kaikista surkeimpia ihmisiä. Sillä mehän joudutaan kristittyinä vainottaviksi, pilkattavaksi, juuri niin kuin äsken oli puhe tästä Israel-asiastakin. Kun malttaa totuuden sanoa, niin heti turpaan tulee. Tai jos malttaa sanoa synnin synniksi ja puhua, että pitää tehdä parannus, niin kyllä tulee vihasta puhetta, että miksi te tuomitsette, että ei saa tuomita ja kaikkea muuta vastaavaa. Vaikka kuinka kunnioituksella ja lempeästi ojentaisi, niin aina käy huonosti. Lunta tulee tupaan ja syytökset niskaan. Meitä pilkataan ja vainotaan Jeesuksen nimen tähden. Mutta onneksi Jeesus heräsi kuolleista ja mekin tulemme heräämään. Ja siksi me emme olekaan surkuteltavimpia maailman ihmisistä. Nyt kun on viime päivinä tullut katsottua varmaan teilläkin kaikilla tai ainakin suurimmalla osalla näitä Charlie Kirkin hautajaisia sieltä USAsta, sieltä jättimäiseltä areenalta, niin
täytyy sanoa, että kyllä kun kuuntelin niitä puheita, niin oli hieno kuulla muun muassa sekin, että Marko Rubiokin siellä julisti sitä, että Jeesus tulee takaisin ja palaa ja meillä on iankaikkinen elämä. Oli mahtava kuulla, että tykitettiin täysillä totuutta siellä 63 000 ihmiselle ja netin kautta ympäri maailmaa. Jeesus on tulossa takaisin ja hän antaa meille ikuisen elämän. Tässä on meillä varma toivo. Niinpä Paavali jatkaakin täällä jakeessa 20. Mutta nytpä Kristus on herätetty kuolleista esikoisena kuolemaan nukkuneista. Ja tässä jakeessa 20 tuo verbi on herätetty on kreikan kielellä mielenkiintoisessa aikamuodossa. Se on nimittäin perfekti, passiivi ja indikatiivimuoto. Ja koinee kreikassa, eli tässä Uuden testamentin aikaisessa kreikan kielen versiossa, tuo perfekti muoto on tällainen niin sanottu kestomuoto. Eli se tarkoittaa sitä, että se verbin toiminta on alkanut aikaisemmin, mutta se jatkuu edelleen ja tulevaisuudessa, ja se toiminnan seuraus jatkuu yhä. Eli Isä herätti Jeesuksen Pyhän Hengen voimalla kuolleista 3. päivänä, ja Jeesus elää edelleen. Ja nyt Jeesus tulee herättämään lisää kuolleita. Meidät hänen omansa, hänen tulemuksensa aikana, ja sitten ei-uskovat ihmiset maailmanlopussa viimeiselle tuomiolle. Eli on kyse siitä, että Isässä on elämä itsessään ja Pojassa on elämä itsessään, ja Poika eli Jeesus Kristus antaa elämän myös meille. Hän herättää kuolleet. Hänessä on meidän iankaikkinen toivomme. Tuo toinen sana, tuo sana esikoinen myös on erittäin mielenkiintoinen jakeessa 20. Se on aika erikoista, että monet suomenkieliset raamatut on kääntänyt sen sanana esikoinen. Nimittäin se ei ole varsinaisesti kovin hyvä käännös tähän. Siinä käytetään kreikan kielen sanaa aparkhe, jonka tärkeimmät ja yleisimmät merkitykset on ensihedelmä tai ensimmäinen sato, mutta sillä sanalla on myös merkitys ryhmänsä paras tai ryhmänsä ensimmäinen, niin kuin valioyksilö. Priimaa, pukkaa, niin kuin Pohjanmaalla. Jeesus on kuolemaan nukkuneista ensimmäinen hedelmä, joka on herätetty ylös. Ja Jeesus on täyttänyt nämä vanhan testamentin profetiat Messiaan tulosta, ensimmäisestä tulosta, ja hän tulee täyttämään nuo profetiat Messiaan toisesta tulosta, mitä vanha testamentti on pullollaan. Ja mehän nähdään, että Israelin kansa, juutalainen kansa, on kantanut tätä Jumalan antamaa ilmoitusta läpi vuosituhansien. Me ollaan saatu juutalaisen kansan kautta raamattu, Jumalan sana, ja toinen osa tätä Jumalan ilmoitusta on nämä Herran ja Israelin juhlaajat, jota juutalainen kansa viettää. Jos me katsotaan raamatusta näitä Herran ja Israelin juhlaaikoja, näihin juhlaaikoihin liittyy usein juuri tämä ensihedelmä. Esimerkiksi pääsiäiseen liittyy tuo ensilyhteen, ohran ensilyhteen heilutus Jumalan edessä. Ja se on vertauskuva Jeesuksen ylösnousemuksesta 3. päivänä. Lisäksi me nähdään, kuinka helluntaihin, Savuot-juhlaan alkukesällä, siihen liittyy myös ensihedelmä, vehnän ensisato, joka uhrattiin Jumalalle. Ja Jeesus täytti tuonkin esikuvan helluntaina, kun Pyhä Henki vuodatettiin ja alkoi jättimäinen herätys Jerusalemissa ja porukkaa tuli tuhansittain uskoon ja seurakunta sai tietyllä tavalla niin kuin syntynsä. Tavallaan seurakunta oli jo olemassa vanhan testamentin aikana, mutta täydessä niin kuin täyttymyksessään seurakunta syntyi helluntaina. Lisäksi Herra ja Israelin juhla-ajoista nämä syksyn juhlat, jotka nytkin on erittäin ajankohtaisia. Nythän on juuri ollut tämä Rosh Hashanah, eli siis juutalainen uusi vuosi, pasuunansoiton päivä, Jom Teruah, niin, joka puhuu ylöstempauksesta. Ja nyt sitten 1.–2. lokakuuta on Jom Kippur, eli suuri sovituspäivä, ja siitä 5 päivää myöhemmin alkaa Lehtimajan juhla, joka on riemullinen juhla Jumalan huolenpidosta, esikuva Karitsan häistä, siitä kuinka seurakunta ja Kristus
vihitään toisillensa. Ja tuo, mitä Aatos kertoi tuossa, mitä Jeesus oli kesällä hänelle puhunut, että Jeesus niin kuin täynnä rakkautta, valtavaa intoa ja kaipuuta odottaa jo, että hän saisi hakea oman morsiusseurakuntansa luokseen Karitsa-häihin. Mutta isä ei ole vielä antanut lupaa. Isä vielä sanoo, että hääjärjestelyt on vähän kesken vielä. Vielä ei ole pakanoiden täysiluku täyttynyt. Vielä ei ole tullut uskoon riittävästi porukkaa. Että vielä niillä uskovilla on niitä perheenjäseniä, jonka puolesta ne päivittäin itkee siellä sängyn vieressä polvilla ja rukoat, Herra, pelasta tämä mun lapsen lapsi, pelasta tämä mun lapsen puoliso. Ei ole vielä pakanoiden määrä täyttynyt. Ja isä sanoo rakastuneelle sulhaselle Yljälle Jeesukselle, että kuule, morsian on jo aika kaunis, mutta vielä pikkusen pitää hameenhelmoja pidentää ja vähän korkokenkää laittaa korkoja ja vähän timanttia lisää, että vielä puuttuu joitain pelastuneita. Mutta se hetki koittaa, kun isä sanoo nyt ja enkeli huutaa käskyhuudon ja pasuunoihin puhalletaan ja Jeesus tulee valtavalla innolla ja riemulla hakemaan meidät luokseen. Se hetki tulee olemaan aivan mahtava. Jeesus tulee meidän kanssa olemaan ikuisesti. Täällä kerrotaan sitten, kun katsotaan jakeita eteenpäin, jakeesta 21, katsotaan tuonne jakeeseen 23. Siellä kerrotaan meille, että ensimmäisen ihmisen eli Aadamin kautta synti ja kuolema tuli meidän ihmiskunnan osaksi. Mutta toisen Aadamin kautta, joka on Jeesus Kristus, Herra taivaasta, hänen kauttaan tulee kuolleiden ylösnousemus kaikkien osaksi. Jakeessa 22 Paavali kirjoittaa, niin myös kaikki tehdään eläviksi Kristuksessa. Eli jokainen ihminen on iankaikkisuusolento, niin uskova kuin ei-uskovatkin. Ja kadotus ei tarkoita sitä, että ei-uskovat ihmiset vaan lakkaavat olemasta, kun he kuolevat, vaan he joutuvat sitten lopulta maailman lopussa viimeisen tuomion jälkeen sinne tulijärveen ja sitä ennen jo tuonelaan. Eli jokainen ihminen elää iankaikkisesti, se on selkeä Raamatun ilmoitus. Kaikki tehdään eläviksi Kristuksessa. Mutta sitten jae 23 tarkentaa, jokainen vuorollaan. Esikoisena Kristus ja sitten Kristuksen omat hänen tulemuksessaan. Eli on olemassa kaksi ylösnousemusta. On ensimmäinen ylösnousemus, eli vanhurskaiden ylösnousemus. Se, kun Jeesus tempaa meidät hänen omansa, hänen uskovansa taivaan kotiin Karitsan häihin. Ja se tapahtuu hyvin pian tässä lopun ajoissa. Ennen 1000-vuotista messiaanista rauhan valtakuntaa on ensimmäinen ylösnousemus, jossa Kristuksen omat herätetään kuolleista. Mutta 1000 vuotta, kun Jeesus on hallinnut maan päällä Messiaana Jerusalemista käsi yhdessä meidän kanssa, sen jälkeen tulee jumalattomien ylösnousemus, maailman loppu ja viimeinen tuomio. Jae 24. Sitten tulee loppu, kun hän luovuttaa valtakunnan Jumalan ja Isän haltuun, kukistettuaan kaiken hallituksen ja kaiken vallan ja voiman. Kristuksen pitää näet hallita siihen asti, kunnes hän on pannut kaikki viholliset jalkojensa alle. Vihollisista viimeisenä kukistetaan kuolema. Sillä kaiken on Jumala alistanut hänen jalkojensa alle. Mutta kun sanotaan, että kaikki on alistettu, lukuun ei oteta tietenkään häntä, joka on alistanut kaiken Kristuksen valtaan. Ja kun kaikki on alistettu pojan valtaan, silloin itse poikakin alistuu sen valtaan, joka on alistanut kaiken hänen valtaansa, jotta Jumala olisi kaikki kaikissa. Eli Jeesus tulee hallitsemaan maan päällä 1000 vuotta ja kukistaa viholliset, alistaa ne kaikki ja viimeisenä kukistetaan kuolema. Kuolema ja tuonela heitetään tuliseen järveen. Ja sen jälkeen uudessa taivaassa ja uudessa maassa ja siellä kultaisessa Jerusalemissa, siellä Isä Jumala hallitsee iankaikkisesta iankaikkiseen. Siellä Jumala on kaikki kaikissa meissä. Se tulee olemaan ihanaa aikaa. Mennään seuraavaksi tuonne jakeeseen 35. Joku ehkä kysyy, millä tavoin kuolleet heräävät ja millaisessa ruumiissa he tulevat esiin. Sinä mieletön, eihän se, minkä kylvät, herää eloon, ellei se ensin kuole. Ja kun kylvät, et kylvä nousevaa vartta, vaan pelkän siemenen. Oli se sitten vehnäjyvä tai jokin muu siemen.
Mutta Jumala antaa sille sellaisen varren kuin tahtoo, kullekin siemenelle sen oman varren. Paavali opetti näille Korintin seurakuntalaisille, että tämä meidän nykyinen ruumiimme on ikään kuin kasvin siemen. Mäkin toin tuolle Miksulle tuliaisiksi, kun me molemmat tykätään kasvattaa kasveja, me ollaan sellaisia puutarhahulluja, viherpeukaloita, niin toin israelilaisia taatelin siemeniä. Ja nyt innolla odotetaan sitten, että minkälaisia palmuja täällä Huhtasella alkaa kasvamaan, että keväällä sitten verstasseuroissa täällä, niin katsotaanko kuinka monta metriä pitkät palmut pystyssä. Mutta hyvälaatuista israelilaista medjool-taatelia on täällä sitten tulossa. Siunataan se kylvö oikein runsaasti. Mutta se siemen itsessään on vaan sellainen kuiva, pikkunen, kova, ruskea klöntti. Ja sen pitää kuolla, se pitää haudata maahan. Se kuolee ja sen jälkeen Jumala antaa sille sellaisen varren kuin tahtoo, kullekin siemenelle sen oman varren. Eli Paavali tahto osoittaa meille, että tämä nykyinen meidän ruumis on niin kuin siemen. Siinä on valtava voima. Mutta se on rajoittunut, se on pieni, se on vajavainen, mutta siinä on valtavasti voimaa. Ja kun se kuolee, se kasvaa valtavaksi kasviksi, johon tulee varsi, lehdet, kukat, hedelmät ja kaikki se kaunis. Se kasvi näyttää siltä, miksi Jumala on sen tarkoittanut. Ja sellaisia me tulemme olemaan siinä ylösnousemusruumiissa. Se meidän päämäärämme ja tarkoituksemme saa täyttyä täysin silloin. Jumalan alkuperäinen suunnitelma meidän parhaaksi. Jae 39. Ei kaikki liha ole samanlaista. Toista on ihmisen liha, toista taas karjan liha, toista lintujen liha ja toista kalojen. Ja on taivaallisia ruumiita ja maallisia ruumiita. Mutta toisenlaista on taivaallisten kirkkaus, toisenlaista taas maallisten. Tässä Paavali alkaa viedä näiden Korintin uskovien ajatusta siihen suuntaan, että on olemassa jo nyt erilaisia ruumiita. Että eihän korinttilaiset kreikkalaisesta filosofiasta innostuneet kristityt, eihän se nyt niin tavatonta ole, että on olemassa erilaisia ruumiita, että miksi te ette voisi uskoa, että Jeesus antaa meille fyysisen ylösnousemusruumiin? Miksi se on niin vaikea teidän ymmärtää ja uskoa? Paavali vie korinttilaisten ajatusta koko ajan sitä kohti, että tämähän on itsestään selvää. Koko luomakuntahan puhuu sen puolesta, että on erilaisia ruumiita. Toisilla on toisenlainen kirkkaus kuin toisilla. Ja Paavali vielä jatkaa täältä avaruusteemastakin vertauskuvaa, ja se löytyy jakeesta 41. Toista on auringon kirkkaus, toista kuun kirkkaus ja toista tähtien kirkkaus, ja toinen tähti eroaa toisesta kirkkaudeltaan. Näin on myös kuolleiden ylösnousemus. Kylvetään katoavaisuudessa, nousee katoamattomuudessa. Kylvetään alhaisuudessa, nousee kirkkaudessa. Kylvetään heikkoudessa, nousee voimassa. Kylvetään sielullinen ruumis, nousee hengellinen ruumis. Jos kerran on sielullinen ruumis, niin on myös hengellinen. Näissä jakeissa Paavali vertasi tätä meidän nykyistä ruumista siihen iankaikkiseen ylösnousemusruumiiseen. Tämä ruumis on maan päältä, tämä on heikko, katoavainen, mutta ja tämä on sielullinen tämä meidän nykyinen ruumis. Eli meidän tunteet ja ajatukset ohjaa tätä. Mutta ylösnousemusruumis on katoamaton. Se on täynnä Jumalan kirkkautta, se on täynnä Jumalan voimaa ja se on hengellinen ja se on taivaasta. Jae 45. Onhan kirjoitettu. Ensimmäisestä ihmisestä Aadamista tuli elävä sielu. Viimeisestä Aadamista tuli eläväksi tekevä henki. Ensimmäisenä ei siis ollut hengellinen, vaan sielullinen. Vasta sitten tulee hengellinen. Ensimmäinen ihminen oli maasta ja maallinen. Toinen ihminen on taivaasta. Ja kreikkalaisissa, bysanttilaisissa käsikirjoituksissa sanotaan, toinen ihminen on Herra taivaasta. Millainen maallinen oli, sellaisia ovat maalliset. Millainen taivaallinen on, sellaisia ovat myös taivaalliset. Ja niin kuin meissä on ollut maallisen kuva, niin meissä tulee olemaan myös taivaallisen kuva. Mutta sen sanon, veljet, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Nyt ilmoitan teille salaisuuden. Emme me kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä, viimeisen pasuunan soidessa, pasuuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina
ja me muutumme. Sillä tämän katoavaisen pitää pukeutua katoamattomuuteen ja tämän kuolevaisen pukeutua kuolemattomuuteen. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, toteutuu sana, joka on kirjoitettu. Kuolema on nielty ja voitto saatu. Kuolema, missä on sinun voittosi? Kuolema, missä on sinun pistimesi? Kuoleman pistin on synti ja synnin voima on laki. Mutta kiitos Jumalalle, joka antaa meille voiton Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta. Olkaa siis, rakkaat veljeni, lujia ja järkähtämättömiä, aina innokkaita Herran työssä. Ja tietäkää, että vaivan näkönne Herrassa ei ole turha. Vau. Meidän osallisuutemme Jumalan valtakunnan työssä ei koskaan mene hukkaan. Meidän vaivan näkömme evankeliumin työssä ei ikinä ole turhaa, sillä tämä elämä ei ole kaikki. Tämä lyhyt elämä maan päällä ei ole koko totuus, vaan me saamme elää ikuisesti. Ja eräänä päivänä ei ole enää syntiä, ei ole enää kuolemaa, ei ole enää taisteluja, ei ole enää vainoja, ei ole enää eroa, ei kuolemaa, ei mitään. Sillä voitto tulee Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme kautta. Hänen kautta me saadaan lahjaksi syntiä anteeksianto ja iankaikkinen elämä. Joten vaikka meitä tässä ajassa pilkattaisi ja vainottaisi, vaikka vihollinen kävisi kuumana meidän ympärillä, niin pidetään katse Jeesuksessa. Tutkitaan päivittäin Jumalan sanaa, Raamattua, vietetään aikaa rukouksessa, ollaan uskovien yhteydessä, palvellaan toisia, autetaan toisia, viedään tätä ihanaa sanomaa eteenpäin. Siunataan myös Israelia. Kiitos, rakas Jeesus, siitä, että sinä heräsit kuolleista 3. päivänä. Ja Herra, sinä olet luvannut, että eräänä päivänä sinä tulet hakemaan meidät sinun luoksesi. Mekin saamme nousta voimassa ja kunniassa ja kirkkaudessa sinua vastaan. Saamme ikuisen ylösnousemusruumiin, Herra. Sitä eivät vaivaa enää flunssat eikä allergiat eikä mitkään syövät eikä muutkaan diabetekset ja muut sairaudet. Herra, siinä ruumiissa meillä ei ole enää ongelmia itsemme eikä toistemme kanssa. Ei ole mitään persoonien ja kemioiden välisiä ongelmia, vaan kaikki on täydellistä, yhteys on täydellinen. Herra, kiitos siitä ihanasta tulevaisuudesta, jonka olet meille sanassasi luvannut. Saamme olla, Jeesus, sinun kanssasi aina ja ikuisesti. Herra, kiitos siitä, että pidät meistä huolen loppuun asti. Olet uskollinen meille. Ja jos me päivittäin vaellamme lähellä sinua, Jeesus, niin meidän ei tarvitse koskaan pelätä mitään. Kun me pelkäämme Jumalaa, niin meidän ei tarvitse pelätä ihmisiä eikä mitään muuta. Herra, vaikka aika menee pimeäksi ja vaikka aika muuttuu yhä enemmän kristinuskolle, Israelille ja seurakunnalle vihamielisemmäksi, niin me saamme vaan nostaa päämme ja saamme olla osana sitä Jumalan hengen toimintaa, että lisää ihmisiä pelastuu, vaikka myös vaino lisääntyy. Herra, kiitos siitä, että sinä toimit meidän vajavaisten ihmisten kautta. Sinä varustat meidät kaikilla armolahjoilla Pyhän Hengen voimassa, niin että me saamme olla sinun todistajienasi, saamme nähdä kuinka sairaita parantuu, vangittuja vapautuu, ihmisten sisimmähaavat parantuvat ja eheytyvät. Saamme nähdä kuinka ihmissuhteet korjaantuvat ja saamme nähdä kuinka seurakuntia syntyy, uusia rukouspiirejä ja kotiryhmiä syntyy, Herra. Lähetysjärjestöjä syntyy ja Jumalan valtakunta menee vauhdilla eteenpäin. Herra, kiitos siitä, että vaikka uskovia surmataan ja vainotaan, se ei voi pysäyttää sinun valtakuntasi eteenpäin menoa. Evankeliumi jatkaa voittokulkua, Raamattua käännetään vieraille kielille, Herra, ja kaikki kansat saavat kuulla todistuksen, että Jeesus on Herra ja Jeesus pelastaa. Herra, kiitos siitä, että lujitat ja varustat meitä, Herra, niin että voimme olla aina aktiivisia ja innokkaita Herran työssä. Vaikka vihollinen meitä yrittää lannistaa ja monella tapaa yrittää laittaa kapuloita rattaisiin, niin me vain nostamme katseemme Jeesukseen, tuemme toisiamme, rukoilemme toistemme puolesta, kannustamme toisiamme, emmekä anna tuumaakaan periksi viholliselle. Emme anna yhtään paholaiselle sijaa, annamme toisille anteeksi ja siunaamme toisia, ja emme halua todellakaan antaa mitään mahdollisuutta viholliselle, että hän saisi tehtyä meistä penseitä tai laiskoja, vaan me haluamme olla täynnä sitä ensirakkautta Jeesukseen. Todella, mistä Marjattakin sanoi, että Jeesus sanoi Efeson seurakunnalle siellä ilmestyskirjassa, että
että voi kun te olette hylännyt sen ensirakkauden. Herra, me haluamme todella pitää sen ensirakkauden palavana, Jeesus, sinua kohtaa, niin että päivittäin meillä on se into, että Herra, mitä sinä tänään puhut sanasi kautta minulle? Herra, täytä minua tänäänkin hengelläsi. Avaa minulle tänäänkin tilaisuuksia, että saan rukoilla toisten puolesta. Avaa tänäänkin mulle mahdollisuuksia, että voin palvella jotakuta ihmistä. Voin laittaa itseni niin kuin naulita sen lihan ristille, ottaa ristini ja kantaa sitä ja seurata Jeesusta. En elää itselle, vaan elää Jeesukselle. Koska silloin meidän sydän kokee valtavan riemu ja elämän merkityksen ja täyttymyksen ja tarkoituksen, kun me emme elä itselle, vaan elämme Jeesukselle ja niille arvoille, jotka kestävät ikuisesti. Kiitos Jeesus sinulle kaikesta hyvästä. Me palvomme ja ylistämme sinua Jumalan karitsa, mahtava Jeesus Kristus, jolla on kaikki valta ja voima taivaassa ja maan päällä. Herra, me anomme tänne Kurikkaan ja naapuripaikkakunnille voimallista herätystä. Herra, me anomme sitä oikein, että ihmiset tekevät parannuksen synneistään, hylkäävät ne väärät tiensä ja epäjumalansa ja kääntyvät Jeesuksen puoleen koko sydämestä. Herra, siunaa kaikkia sinun omiasi täällä Kauhajoella, Kurikassa, Ilmajoella, Jalasjärvellä, Jurvassa. Tulkoon Jumala sun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi. Ja Herra, siunaa meidän vainottuja israelilaisia veljiä ja sisaria ympäri maailmaa, Herra, jotka joutuvat vainotuiksi seurakunnan kanssa rinta rinnan. Herra, siunaa sinun kaikkia kansojasi, Israelia ja seurakuntaa. Molemmat omilla paikoillaan, Herra, saavat olla sinun todistajinasi tässä ajassa. Siunaa Jeesus meitä. Aamen.